eurovaaleissa 2014, niin pitää ottaa tämä perustulo myös Euroopan tasolla esille. Tässä on EU2020 oli tämä teema ja siinä on tavoitteet tälle EU2020-ohjelmalle. Työllisyyttä pitäisi nostaa 75%, Suomessa 78%. Ja köyhiä pitäisi olla 20 miljoonaa vähemmän, Suomessa 150 000 vähemmän. Ja tällaisessa kriisitilanteessa, jolloin työpaikkoja tuskin syntyy, niin on erittäin vaikea nähdä, että köyhyyttä voitais vähentää. Päinvastoin se tulee todennäköisesti seuraavien vuosien aikana lisääntymään. Ja silloin tietenkin perustulo olisi poistaisi sitä pahinta köyhyyttä, ihmisarvoinen elämä. Toinen on sitten tämä työllisyyskysymys. Ainakin vihreiden lähtökohta on ollut se, että sulla olisi perustulo ja jokainen euro sen päälle lisäisi työntekoa sen takia, että sen jälkeen ei olisi kannustinloukkuja. Et siinä mielessä niin näihin voidaan vaikuttaa. Kun komissio sitten katsoi suomalaista tilannetta, niin suositeltiin työllisyysasteen nostamista ikääntyneille. Sitten nuorten ja pitkäaikaistyöttömien työmarkkina-aseman parantamista ja sen lisäksi vielä innovatiivisia tuotteita, palveluja ja kasvuyrityksiä. Niin kyllä mun täytyy sanoa, että Suomessa tämän työttömyysbyrokratian takia niin hyvin paljon innovatiivisuutta jää käyttämättä, kannustinloukkujen takia työllisyystavoitteita jää toteuttamatta ja siinä mielessä niin perustulo olisi eräänlainen vastaus näihin kaikkiin suosituksiin. Ja nyt perustulosta on keskusteltu EU:ssa. Ensinnäkin on tämä kansalaisaloite, joka tässä tuli esille. Sen lisäksi on esitetty tämmöistä European Basic Income, joka olisi eurooppalainen perustulo. Siihen on tehty laskelmia ja muuta. Mutta toistaiseksi sitä ei ole EU:n ohjelmissa, että mä olen iloinen, että tämä verkosto on ottanut tämän asiakseen. Ja tätä kautta päästäisiin tilanteeseen, jossa turvattaisiin epätyypillisiä työsuhteita, sosiaaliturva, yksinkertaistus ja nuorten siirtyminen työmarkkinoille helpottus. Ja tässä vielä lopuksi sitten tavallaan oltaisiin matkalla uuteen. EUhan puhuu paljon tällaisesta joustoturvasta, joka tarkoittaa sitä, että ihmisille olisi turvaa, perusturvaa, mutta samalla voitaisiin joustaa. Työmarkkinat vaatii joustoja, on silpputyötä, on erilaisia väliaikaisia töitä ja silloin perusturva antaisi tähän joustoturvaan sen pohjan, jota tarvitaan. Jos mä kommentoin siitä näkökulmasta, että sanotaan, että EU ei voi puuttua maiden sosiaaliturvaan, että se on kansallisvaltioiden asia, niin täytyy sanoa, että tämä kriisi on ylittänyt sen rajan, koska nyt EU on asettanut sääntöjä Kreikalle, Espanjalle, Italialle ja näiden julkisten menojen leikkauksista. Ja ne vaikuttaa sosiaaliturvaan erittäin voimakkaasti ja sitä kautta EU on tavallaan vaikuttanut Kreikan ja muiden maiden sosiaaliturvaan. Niitä on leikattu just näiden yleisten leikkausvaatimusten takia.